Terve kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Ollaan täällä Lappeenrannassa Käreen laavulla ja tänään on aiheena drone, eli DJI Mini 2 Flymore Combo. Ostin sen käytettynä tori.fiistä ja myyjä oli Helsingissä ja mä olin täällä Lappeenrannassa, niin onneksi sitten Helsingissä asuva kaveri avusti siellä Helsingin päädyssä, niin sai sitten drone tänne Lappeenrantaan edullisesti. Kiitoksia paljon myyjälle ja kaverille, kun nyt on saatu kuvauskalustoa vähän paremmaksi sitten. Eli seuraavaksi katsotaan sitten, mitä täältä paketista löytyy. Sen jälkeen lähdetään katsomaan tämän alueen maisemia ja sitten yksi pätkä on kuvattu Päihänniemestä ja yksi pätkä on Tiuruniemen hylätystä sairaalasta kuvattu lentovideo. Niin katsotaan ne sitten ja sen jälkeen voitaisiin keitellä kahvit ja jutella lisää näistä droneista. Jatketaan. Eli tämän näköistä tavaraa löytyy tuolta kuljetuslaukusta. Tämä on ihan hyvä laukku. Tässä on vedenpitävät vetoketjut ja sisuus on pehmustettu ja siellä on lokeroita sitten. Ihan kätevä. Sitten sieltä löytyy ohjekirjoja. Näin. Kannattaa netistä katsoa tarkempia ohjeita. Ne on vähän suppeet nuo ohjeet. Tässä on itse drone. Siinä on panta. Pitää nämä lavat paikoillaan kuljetuksen aikana. Ja siinä on tänne klipsi, niin se kannattaa katsoa, että se on hyvin kiinni. Tämmönen. Sitten kun laitetaan kuljetus tai lentokuntoon, niin ensimmäiseksi avataan nämä ylemmät roottorit ja sen jälkeen alemmat. Tän näköinen. Ja ennen kuin akku laitetaan kiinni tai virtoja päälle, niin tää kamerasuojus kannattaa ehdottomasti ottaa pois. Ja varovaisesti, ettei murjo sitä gimbalia, eli kameran vakautinta. Näin. Sitten täältä takaa löytyy USB-C-portti, millä ladataan akkua, tai sitten saa tietokoneelle ladattua tallennetut tiedostot. Ja sitten tässä on tämä muistikorttipaikka, micro SD muistikortti. Ja tässä on sitten akulle luukku. Otetaan akku. Se tökätään tuohon. Se ei mekko yhden periin sinne. Noin. Ja täällä pohjassa on sitten virtanäppäin. Sitä kun painaa yhden kerran, niin se näyttää akun varaustason. Ja sitten perään toisen kerran, niin drone menee päälle. Lavat liikkuu vähän, kuuluu merkkiääni. Lentovalo syttyy päälle ja kamera liikkuu. Tämän takia tää suoja pitää ottaa ensiksi pois, ettei se kamera pyöri tuolla suojan sisällä ja ettei vaikka hajoa. Ja sitten pois päältä näin. Sitten kun laitetaan kuljetuskuntoon, niin alemmat roottorit taivutetaan sisään. Laitetaan tää
suojus tietysti varovaisesti. Noin. Taitetaan nämä ylemmät lavat. Hakkukin oikeastaan otetaan pois. Noin. Ja sitten laitetaan tämä panta takaisin tuohon paikoille. Tää on pikkusen haasteellista, kun on näpit jäässä. Noin. Nyt se on kuljetuskunnossa. Sitten sieltä löytyy ohjain. Täällä on irrotettavat ohjaintapit noihin joystickkeihin. Ne kierretään paikoilleen. Näin. Tässä on virtanäppäin. Painaa kerran. Tässä näkyy varaustaso. Painaa toisen kerran pitempään, niin menee päälle. Tässä on kotiinpaluu näppäin, eli Troneen saapi palaamaan lähtöpisteeseen itsenäisesti, kun painaa tuosta. Tässä on lentonopeuden säädin. Vasemmassa laajassa on Cinematic, eli hitain. Sitten on Normal, vähän nopeampi. Ja Sport-asento, se on kaikista nopein. En ole paljon käyttänyt sitä vielä, kun vasta opettelen, niin ehdottomasti kannattaa opetella näillä mieluummin tuolla hitaimmalla sitten. Tästä kun painaa, lähtee virrat pois päältä. Ja täällä on valitsin videokameran ja normikameran välillä. Ja täällä on sitten USB-C-portti, millä ladataan sitten tää ohjaimen akku. Tästä kun painaa ylöspäin, niin Trone nousee ylöspäin ja vastaavasti alaspäin, niin se laskeutuu. Sitten sivulle päin kun ohjaa, niin se niinku kääntyy tälleen. Ja tästä painaa ylöspäin, niin se menee, Trone lentää eteenpäin. Ja peruutettaa kun painaa alaspäin. Sitten sivuille päin kun painaa, niin se liikkuu tälleen sivusuunnassa. Trone sitten. Tähän laitetaan puhelin kiinni. Täällä on paikka kaapelille, eli täällä on monenlaisia kaapeleita sitten eri puhelinmalleille, niin laitetaan sitten, napataan tuohon porttiin kiinni ja toinen pää tulee sitten puhelimeen. Sitten tää teestä löytyy niin kameran säätö ylös ja alaspäin. Ja sitten tuossa on kameran quickshot toiminto, eli saa otettu nopeasti valokuvan tai aloittamaan filmaamisen. Sitten täällä on vaihtolapoja. Niitä on joka kulmaan. Ja sitten on ruuvimeisseli sitä varten. Tällä ei saa tehdä muuta kuin näitä lapoja vaihtaa. Ja aina kun vaihtaa lavat, niin pitää vaihtaa uudet ruuvitkin. Täällä on
mukana vaihtoruuvit sitten täällä paketissa. Ja sitten täällä on ohjaimen nämä varatatit, jos sattuu häviämään. Ja tietysti laturi ja laturipiuha. Sitten tässä on lataustelakka. Siinä on USB-C-portti, niin sillä ladataan nämä akut. Ja sitten tässä on USB-ulostuloportti, niin siinä saadaan sitten käyttää tätä virtalähteenä tai sitten ladattua purkaa niin akuista jännitysvaraston ajaksi tietylle tasolle. Sitten tuossa on virtanäppäin. Täällä näkyy niin akkujen varaustasot. Vaikka tässä on kätevä säilyttää näitä akkuja, niin varastoinnin aikana niin kannattaa ottaa ne pois. Ei turhaan niinku akut on tossa kimpassa. Ja samoin droneesta kannattaa ottaa akku irti. Säilyttää ne ihan tolle erille. Pystyy sitten mahdollisimman pitkään hyvänä nuo akut, kun säilyttää oikein niitä. Se on vähän kaikkien akkuvehkeiden kanssa sama juttu. Mutta ei siinä mitään. Lähdetään seuraavaksi tonne taivaalle.
Joo, sen näköistä oli siellä yläilmoissa. Tää tuulee niin pahasti, että kävi kahvituttamaan, niin voitais keitellä kahvit tuossa minun Espit keitin modauksella. Siitä pitää tehdä sitten ihan varsinainen video jossain vaiheessa. Mut nyt kahvituttaa sen verran kovasti, niin aletaan kahvikeitto. Milläköhän tekis? Kaasulla vai sinolilla? Ehkä kaasulla. En tiedä. Sinoli voisi olla hyvä nyt. Tässä on tää Espit-keitin ja sisältä löytyy lisäosat. Vaihoin vielä nuo kattilakannakkeet toisinperin, niin käy paremmin tuo kuppi tuohon. No niin, nyt kiehu. Pitää antaa hetki ootella, niin tullut hyvää. Kuuma on vielä. Pitää antaa vähän aikaa vielä jäähtyä. Hyvä on. Niin, noista drone-hommista sen verran, että ennen kuin hankkii se droneen, niin kannattaa sitten ottaa huomioon nämä lainsäädännöt, nykyiset sekä tulevat. Niihin kannattaa vähän perehtyä ja
Sitten minkä kokoista laitetta haluaa, niin niihin on sitten eri säännöt olemassa. Ja sitten tosiaan kun opettelee lentämään, niin sillä hitaammalla nopeudella ensiksi, ettei se drone ole jossain puussa. Ja sitten tuuliolosuhteet kannattaa huomioida. Minulla kävi siellä Tiuruniemessä silleen, että se kävi laite ilmoittamaan niin tuulivaroitusta, että se alkoi piippaamaan. Me arvelin, että jääkö se laite kokonaan sinne yläilmoihin, että saaks me alas ensikään sitä. Hyvin se tuli kuitenkin. Ja sitten tietysti maalaisjärkeä käyttää siinä lennättämisessä. Tuossa taas ollaan lentomatka ilmoitettu, niin kuin miten etäs voi lennättää, niin oliko siinä 10 kilometriä peräti. Ja sitten lentokorkeus 4000 metriä. Me oon itse säätänyt se 115 metriä. Että ei ole mitään niin tarvetta kokeilla lentää niin ylös tai niin pitkälle sitten. Ja lentoaika on muistaakseni 31 minuuttia ilmoitettu per akku. Mutta sehän taas riippuu kuinka kovasti tuulee ja mikä on ulkolämpötila, niin se vähän siitä heikkenee sitten olosuhteista riippuen. Joo. Tämmönen video oli tällä kertaa. Minä laittelen sinne kuvauskenttään vähän sellaisia linkkejä, että mistä on sitten apua näistä drone-hommissa, että jos haluaa enemmän tietoa niistä, niin minä laitan sinne kuvauskenttään sitten niitä. Toivottavasti tykkäsit videosta ja nähdään sitten taas uusien juttujen merkeissä ensi kerralla. Kiitoksia ja morjens!